Hän lähti tekee elokuvaa. Elokuvaa koti-ikävästä. Minkälaista se on olla töissä vierassa maassa? That's what makes it interesting is that you're here working and the ordinary people are just sitting still. Heitä Janne kohti. Janne, heti kun pystyt, niin heitä se kamera tänne mun olalle. Can you answer in Polska? We will subtitle. Whatever works for you, works for us. Okay. Käy. Kuvittelin tekeväni todella hyvää jälkeä työtä ja olevani alani mestari.